Kyllä, kyllä. Meinasin kysyä, onko 17-vuotiaita paikalla, mutta se ei ilmeisesti ole tänään mahdollista. Onnistunut olla. Yhtiö täyttää 17 vuotta ensi kesänä. Ällistyttävää. Kyllä, kyllä. Kun katsoo Salkitanosta Pekka Olkostakin, niin hän näyttää 18-vuotiaalle. Aloitit kitarasoinnin todella nuorena. Kyllä. Ensin nyt jos mennään sinne taaksepäin ajassa niin kun lentäen siivillä, niin Pekka oli se, joka haki meille Alkosta alaikäisenä viinat. Koska sillä kanssa